KVE Team vuokraa kilpakalustosi ralleihin ja sprintteihin ja tarjoaa huoltopalvelut, siis KVE Team. Meiltä löydät myös laadukkaat kilpaosat ja tarvikkeet. Katso lisää www.kve-team.fi. Huomio, hän nyppy vasen laitaan, Sido, 150. Ja nyppy keskeltä, vasen täys heittää, 100. Hae oikein, loiva ylinyppy heittää, tarkka. Ja pitkä vasen loiva ylinyppy sisältä heittää, jaukee vähän, 4, nyppy täys. Kiitos vuodusoidut tekniikat onnettus ja kahju juhtumite korran. Nyt meiltä saadavat kasvatetut tänä vautore garantit kitlustus. Kusin lisää automyyjät. Rallivakuutus Oy vakuuttaa kilpailukalustosi onnettomuuksien ja vahinkojen varalle. Nyt meiltä myös saatavilla käytettyjen siviiliautojen kuntotakuut. Kysy lisää automyyjältäsi. Älä tyydy vähempään. Meiltä Sarling Race Teamista löydät varusteesi itsellesi ja autosi. Meiltä löydät muun muassa Alkon jarrut ja kytkimet, Ferrero Racingin jarrupalat, Stakin mittaristot. Jäähdytä autosi PVR:n ilma, öljy, vesi jäähdyttimillä. Alt Racing Force tarjoaa myös turvatankit, kuten myös täydelliset polttoainejärjestelmät autosi. Powerwamp kilpaakut autosi löydät myös meiltä. Ota yhteyttä meihin, niin saat osat autosi myös kotiovelle toimitettuna tai tule käymään. Olemme avoinna 9-17 tai katso lisää www.sarlingraceteam.fi.